Lätykaista. Ei mitään muuta voi sanoa. Katsokaa 19-vuotias nuorukainen. Sinne Lätty kiinni. Ja Konstantin Paruli katsoo, että taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali. Ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki. Jo. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on, mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran.